Nyt päiväkotilapsista isoon lapseen. Suomenruotsalainen vakiovieraamme Muffe Hellberg on löytänyt itsensä jännittävästä tilanteesta. Tällä kertaa hänet on syleillyt kuoliaaksi suomalainen, itä-helsinkiläinen ja angloamerikkalainen kulttuuri. Mä olin ajamassa yksiltä kotiin töistä tuonne West Endiin ja sitten radiosta alkoi kuulua tämmöinen tyyppi, joka laulaa, että bitch, sitä bitch, take my dick in your mouth, yhtään suoman rististöön. Ja mä aloin sitten ottaa selvää, että mitä tää tämmöinen huumorislageri oikein on. Ja mulle selvisi, että tää on semmoista kuin rap-musiikki. Mä innostuin ihan valtavasti, että tämmöinen pirtsaikka tanssimusa. Ja sitten mä luin tässä Hellbergin agendassa oli ilmoitus, että tämmöinen rap-ryhmä kuin Notkee Rotta esiintyi tämmöisessä paikassa kuin Kontula. Ja kuule, mä lähdin sinne sitten keikalle, niin kuin sanotaan, ja en saa ledde till en annan. Ja mä oon nyt, että Notkea Rotan rap-ryhmän jäsen, ja kuule, ne kundit, niin ne antoi mulle tämmöisen rap-nimenkin, että mä oon nyt Dr. Analöppning. Ja skrattar så. Tollaista asennetta moni meistä kaipaisi. No eipä vähän.